Oota. Täällä on iso joki. Voi, mennäänkö sen yli? Tai oikeastaan on lampi. Yli! Onko ihan tosissas? En. No mennään täältä. Kyllä mä päästän sen yli. Ei se nyt niin syvä voi olla. Okei. Mä heitän mun laukun sinne toiselle puolelle, koska ei se ole niin pitkä. Haja! Aha! Se lensi vähän linoa. Ja pipokin. Mennäänkö me tosiaan tästä? Mennään. Okei. Ai, tämä olikin syvä. Osataanhan me uida. Kaippa. Sinä otin yhteen mukaan. Voimme nyt uivata jalkamme. Näin. Sinäkin saat käyttää tätä. Okei. No. Minä pakkaan muutkin tavarani laukkuun. Ai, mun äiti pelkää, että mä viluustun. Tossa on muuten tämä Pyhe. No mutta nyt Mä oon- mennään. Nyt mennään. Minne? Tuo. Koulua päin. Okei, moikka. Moikka. Olet hupsu. Sä näet mennä joskus sekaisin.